Täällä ollaan. Mikä se on antifiilis? Kylmä. Tässä nyt on puoli tuntia värjötelty. Onneksi aurinko rupeaa paistamaan vähitellen. Kello on siis 5.45 aamulla Ruotsin aikaa. Herätty tuossa 4 ja mentiin 11 nukkumaan. Ja näillä spekseillä pitäisi lähteä liikenteeseen. Että katsotaan mikä on fiilis, jos päästään maalle. 10 seconds! 5, 4, 3, 2, 1, go! Back everyone! No niin, 19 kilsaa takana. Ollaan saavuttu Kebnekaisen tunturiasemalle. Eka 5 kilsaa. Ihan tosi jäykkää, kankeeta. Sen jälkeen ollut ihan ok. Eli tämmöstä tunturiasemalta eteenpäin semmonen aina jonnekin, olisiko 90 kilometriä asti. Matkaa on tultu joku ehkä 22 kilometriä. Aika lämmin päivä on ja aurinko paistaa niskaan koko ajan. Meillä on pitkä päivä edessä. Takana semmonen 33 kilometriä. Tämä on samalla myös semmonen piste, että pitäisi päättää, että luovuttaako vai meneekö loppuun asti, koska tää kisa on sille hauska, että tää menee täällä Kiirunan erämaissa niin syvällä, että täällä ei ole mitään teitä lähimaillakaan. Ja jos keskeyttää, niin pitää itse kävellä pois tai yöpyä noissa vuoristomajoissa ja mahdollisesti seuraavana päivänä saa helikopterikyydin pois, joka sitten toki maksaa meillä ylimääräistä. Mutta tällä hetkellä tuntuu ihan okolta. Tästä nyt on lasketeltu alamäkeä aika pitkään ja etureisiin sattuu ja hymyileviä vaeltajia tulee vastaan, mutta eiköhän tää nyt vastaa sitä pinisine tauon justeerasi vähän sukkia ja en tiedä tuliko yhtään paremmaksi, mutta kokeillaan. Ja söin sit siinä lounaan äitin tekemä supersämpylä välissä ilmakuivattua kinkkua ja brie-juustoa ja salaattia. Katsotaan miten pitkälle sillä päästään. Noniin, puolimatkan Crowe, 53,5 kilometriä. Aikaa mennyt 7 tuntia 40 minuuttia. Parikymmentä kilsaa tuli aika tasaista vauhtia. Nyt vähän tämmönen väsymys painaa. No niin, nyt ollaan korkeimmalla kohdalla 55,2 kilometriä. Tuossa ylämäessä tunkatessa tuli vielä oikein kivasti raippuurakin niskaa. Nyt on melkein pelkkää alamäkeä sitten koko loppumatka, että muutama pikkuinen ylämäki. Yksi tämän kisan tavoitteita oli se, että tässä vaiheessa vielä vähän hymyilyttäisi.
Ehkä vähän väkinäistä hymyilyä nyt on tarjolla. Vedettiin Hassuviiksisen Ukkilin kanssa sieltä Satulasta 5.5 alas Laaksoon 60. Ihan hirvetä vauhtia. Pienellä riskilläkin kivirakkaa, liukkaita kiviä ja vettä oli satanut. Ihan ihmettelin, että miten pystyi semmoista vauhtia vetämään. Nyt sitten täällä Laakson pohjalla pidin ruokatauon. Sen sipsiä ja kofeiinipitoisen energiakeelin vedin. Nyt taas tuntuu vauhti maistuva. Tää on paljon juostavampaa tää maasto tällä puolella mitä siellä ensimmäisellä puoliskolla, että tää on ihan tämmöstä nurmibaanaa ollut nyt monta kilometriä. Muutama joen ylitys, suurimmaksi osaksi silta ja muutama semmonen missä vähän kengät kastuu. Just tuli 70 kilsaa täyteen. Aika 10 tuntia 6 minuuttia. Ihan tyytyväinen. Vielä ei oo mitään kramppeja tullut eikä mitään sellaista ihan hirveetä uuvahtamista, että lonkan koukisteet ja etureidet rupeaa olemaan kyllä aika finiitto, niin alamäät on aika ilkeitä. Täällä on ollut saunakin saakin. 80 kilsaa takana ja 11 tuntia ja 41 minuuttia. Nyt on kyllä raskasta. 90 kilsaa takana. Ollaan nyt laskeutettu tänne viimeiseen laaksoon ainakin melkein alas asti. 17 kilsaa jäljellä. Aika brutaali lasku oli tuolla etureidillä ja jumissa. Mutta sisulla loppuun asti. Just tuli 100 täyteen. Aika 14 tuntia ja 40 minuuttia. En ois kyllä ikinä uskonut, että kymmen alle 15 tunnin vetämään. Ainakin näissä olosuhteissa tai näillä jaloilla. Vielä viimeinen puristus. Etureidet on ihan rikki. Maaliin 6,5 kilometriä. Että voi olla, joutuu kyllä jonkun pätkän kävelemään. On täällä ketään. On täällä joku ihminen. Good work. Jag vet att jag kommer att Ja, jo, precis. Perfect. Thank you. Finally, yes. Alle 16 tuntiin meni. Hiukin nauhoittaa. T-shirt size, extra large.